Jännittävä elämä on ollut ennen tätä. Mikä sun elämän onnellisin hetki on ollut? Apua. Tai yksi niistä onnellisimmista? En mä nyt tiedä. Siis on mulla ollut niinkään onnellinen elämä, mutta joku juttu. Ihan mitä tahansa. No se joku mun koira sai vauvat. Koira sai vauvat? Koska hän sai vauvat? On tästä jo varmaan 2 vuotta aikaa. Onko sä monta koiraa? Nyt tällä hetkellä on 1. Entäs sit elämän kamalin hetki? No nyt vähän aikaa kuollut, niin tämä Michael Jacksonin kuolema ei ole ollut kyllä mikään. Et se on oikeasti kamalin hetki. Mä en usko tohon. On ollut kyllä aika kamala hetki. Miksi se oli kamala sulle? Sen takia, että sä oot fani, suritsä sitä jotenkin erikseen tekemällä jotain polttomerkkejä tai jotain vastaavia. Mä tiedän, mitä silloin tehdään, kun surraa. Pukeutumalla siis mustiin vaatteisiin tai... Ei, kun ihan vaan itkin ja totta kai niinku kuuntelin sen musiikkia tälleen, mutta en mä niinku hirveästi baareissa olisi viittinyt käydä, koska sieltä olisi tullut vaan itku. Tuosta päästäänkin siihen, että minkälainen suhde sulla on päihteisiin? Alkoholia käytän. Kuinka paljon käytät alkoholia? No se riippuu... Tehokäyttäjä vai ei-tehokäyttäjä? Mikä on tehokäyttäjä? Että käyttää useamman kerran viikossa. Joskus saatan juoda 2 kertaa viikossa, joskus saadaan juoda vähän enemmänkin viikossa. Se riippuu ihan, että jos esimerkiksi Porjatsella kun olin, niin join koko viikon. Että... Meneekö se överiksi välillä? Kyllä saattaa jo mennä överiksi. Jos mennään tähän Porjatsiin, niin onko sieltä jotain kokemusta, että on mennyt överiksi? Ei kyllä ole siellä mennyt överiksi. Ei tullut herättyä väärästä teltasta tai mistään? Ei, ei tullut väärästä paikasta, kyllä mä aina tiesin, missä mä olin. Että... Metrovartijana työskentelet tällä hetkellä. Sä oot sieltä lomalla tällä hetkellä vai totta kai oot hakenut virkavapaata? Joo, tai siis että katsotaan, kun tuun takaisin, että mikä on tilanne. Minkälainen koululainen sä olit? Opiskelija? Aika huono. Mä oon jo ikinä kiinnostanut koulu. Paitsi sitten taas nämä ammatilliset, niin totta kai kun mulla niin on ollut kiinnostusta niitä kohtaa, niin kuin alaa kohtaan, niin sitten on ollut niin kuin hyvä. Se mikä mua kiinnostaa, niin siinä on hyvä. Se mikä ei kiinnosta, niin ei kiinnosta kyllä. Hepat on aina kiinnostanut. On. Onko heppojen kanssa käynyt koskaan mitään vakavempaa? Ei, oot kerran mä oon kaatunut hevosen kanssa, mutta sekin meni sitten ihan vitsinä, että ei sattunut mitään pahaa. Ei mitään vakavaa kuitenkaan. Olit sä koulukiusaaja vai koulukiusattu? Vai ei kumpaakaan? Siis on ollut ala-asteella kiusaajakin, mutta sitten en ole kyllä ollut kiusattu. On mua ryssäksi haukuttu, kun on puoliksi venäläinen, mutta en mä sitä kiusaamisena ole osannut ottaa. Miten se näkyy tää... venäläisyys tai venäjä-aksentti sinussa tänä päivänä? Siis temperamenttinen olen, että kyllä sen, ja kova ääninen, että se varmaan tulee sieltä Venäjän puolelta. Mitä sun vanhemmat otti BB-taloon lähden vastaan? No mun isä ei tiedä sitä, mutta äiti niin kuin, ei sekä oikein sitä taju, kun ei, niin kuin, ei se ole ikin kattonut. Että ei se tiedä, mihin mä oon lähtenyt. Asuuko se Suomessa vai asuuko jossain muualla? Asuu Suomessa, joo. Onko sinä sisaruksia? On. Mulla on 2 sisarusveli, sit mulla on 1/2 pikkuveli. Isän puolelta on 1/2 pikkusisko ja 1/2 pikkuveli. Eli sulla on iso, iso perhe? On joo, on. Minkälaisia unelmia tai sellaisia tavoitteita sulla on tulevaisuudessa? Mitä sä haluat tehdä? Mä haluan auttaa mahdollisimman paljon, mitä vaan musta irti lähtee eläimiä ja ihmisiä, ketä sitä tarvitsee. Ja auttaminen. Tuolla maailmalla mä haluan lähteä jossain vaiheessa sinne jonnekin auttaa tekemään hyvän tekeväisyyttä. Minkälaista hyvän tekeväisyyttä? No just, että niin kuin kaikkea mitä ihminen tuhoaa, niin mä haluaisin niin kuin päästä auttaa jotenkin niin kuin eläinten ja lasten kannalta. Tuleeko sulla mitään sellaista juttua mieleen, mitä sä oot esimerkiksi viimeksi tuhonnut? Tai ollut vähän sillä tavalla, että... No koko ajan mä tuhoan, kun mä poltan tupakkaa, että se on niin kuin se aika paha juttu. Että tupakointi on se sun pahe? Kyllä. Onko sulla muita paheita? No ei nyt tuu mieleen. Tämä on en roskaa. Yritän syödä luomua, mutta se ei ole aina mahdollista. Ja sitten kasvissyöjä on. Kasvissyöjä.